niin kuin jos progression kaari olisi vaan niin kuin ihan vitun paljon lyhyempi, niin kyllä mä niin kuin silleen dikkaan prestigeemisen ideasta tavallaan, mutta kun tässä se on vaan aivan loputon. Se. Ja sitten mitä enemmän tätä vaan pelaa ilman, että sitä prestigeä tekee, niin sitä pidemmäksi vaan kasvaa se kaari. Ja jossain vaiheessa vaan tuntuu älyttömältä se ajatus, että no heitänpä kaiken roskiin. Joo, mä en tule ikinä prestigeä, ellei ne fundamentaalisesti muuta sitä. Se oli eri jossain Call of Duty-peleissä, missä sä saat tyyliin max-levelin jossain yhdessä viikonlopussa tyyliin ja saat kaiken tärkeän paskan heti auki. Siinä se ei ollut kauhean korkea se kynnys siihen. Jep. Se ei kuollut, kun mä halusin, että se kuoli. No, mun mielestä Stillwaterissa ei normaalisti tuu vihollisia heti alkuun. Ehkä mä saan sieltä hyviä lääkkeitä. Ja itse asiassa tossahan on kärryt pohjoisessa. Ehkä mä vaan hiilaan varuiksi. Lataan varmaan päälle. Pelkään mä joudun pelästyttää lintui. Ellei täällä ole lyhtyä missään. Tai sit pitää kiertää. Siis kiertäminen on varmaan fiksumpaa. Mä oon sitä mieltä, että mennään kirkkoon. Kirkkoon. Messuille. Tässä kun juoksee ohi, mietin jos joku vaan kämppis täällä Romeron kanssa. Niin. Kattois vaan sua kun sä meet joku maissipaluuhun ja pum! Kauista. Ja sit ampuu ohi. Niin. Ja sit silleen fuck. Jep. Vähän kyllä se olis noo, sit se vaan kattois sua eikä tajus lataa. Mikä olisi mahdollisimman nolo tilanne? Damn, noin linnut on nolos paikassa. Nolot linnut. Jotenkin mä vaan pääsin ohi. Vasemmalta varmuuden vuoksi. Joo. Aha, kuuluuko toi täältä? Mitä sä kuulit? Noin pamahdukset sun muut. Ei, siis noi jotka nyt menee, niin ei oo täältä. Ne on tuolla saman kauan. Joo, ne on tuolla Pitchin krematoriumissa, siellä tehdään bosseja, joten... Mm.
varmaan sen takia protestoivat luotien kanssa. Siinäkin on linnut tossa vasemmalla. Joo, mä otan tästä kluun. Ah, alkaa. Mitä vittu, me mentiin ihan väärään suuntaan. Väärään suuntaan. Kuka olis karvellut, että se olis ollut tuolla ihan päinvastaisessa kulmassa? Onko ne linnut vielä siellä? Ei tarvii kattoa tästä. Ihan sama. Ei kukaan mua ammu. Kuuluisat viimeiset sanat. Bum! Ei siellä kukaan oopam. Klassinen. Itse jinksaus. Edestä kuuluu paukat. Lintui edes. Bibok. Niklofos. Mitä vittu, miks mä en näe tätä välkät? Valkoinen, ei tää oo ketään. Mä olin jotenkin niin varma, että täällä olis pelaajia. Siin, me etsii jotain otollista lyömävälinettä. Otollinen lyömäväline. Riitti tommonen. Ansa. Oho, siinä on mörkö. Aha, siinä on semmonen kusipää. Oi, joo, joo, semmonen kusipää. En arvosta tätä. Elaa. Siinä on bossi. Siinäkin on bossi. Ai niin. Meinasin syttyä liekkeihin. Niinku tästä pelissä olisi jotenkin vähemmän noit meleaseet nykyään tai jotain. Täällä kävelee jengi. Tuo ulko. Okei.
Paitsi että se näyttää valkoista. Oi, se kyllä kuulosti ihan niinku pelaajan askelilta. Ei joo, on se pelaaja, siellä just räjähti. En ymmärrä, toi bugaa jotenkin. Heitti tänne myrkkyä ja sit juoksi menee. No. Mä en tiedä mitä nää pojat tekee. Kiertääks ne? Joo, ne kiertää. Jossain täällä. Aha. Ne ampuu ylhäältä. Osuuks ne suhun? Ei. Toi bossi vaan tulee tuon riehumaan, joka on vähän ikävä. Räjähtiikö sun? Täällä ne riehuu tossa mun edes vissi, tai tossa mun yläpuolella. Ne riehuu kyllä bossikin. Vaikee tapella tuo, kun toi bossi tulee tuohon. Täällä on turvaspotti, jos sä haluat hengottaa. Mä voin yrittää tulla sinne. Miten sinne päästään? Tästä. Siellä on semmonen kiviportaikko, joka johtaa ulos. Mä kattelen sitä. Kuuluu vaan toi Dark Vision ääni tuolta seinän toiselta puolelta. Kyllä niinku chiigailee. Ja toi on. Kuulostaa dynamiitin sihinältä. Mitään ei tapahdu. Ui! Näki mut. Jesus. Siisiä portaa. Mitä choke? Ah, ne heitti tänne. Koittaa syöstä näitä täältä.
toiseen puolelle. Joo. Täältähän ne tulee. Joo. Sain molemmat. Nice. Valkoinen. Mä en odottanut, että olis tolleen peräkanaa. No, vähän mielenkiintoinen. Sain toista uppercutilla rintaa. Joo, se, niin. Se auttoi. Se pehmitti sen just sopivasti. Ei mitään. Kiitos, että otit noi luodit vastaan. Saatan. Jossain täällä. Tummeriläiset! Ui saatana, toi oli pelottavaa. Tulee päälle! Joo. Kuoli! Ei ole tullut, ei ole tullut tästä vielä. Tuuks sä ylös auttaa? Tuu vai harus? Se on siinä. Officer Carbine. Kuoli. Valkoinen. Mä luulin, että se kuoli, mutta se oli siinä koko aika tässä välikäytävässä. Sorry. Joo. Ah, oh, fuck. Okei, toivottavasti ei tule enempää. Jumalauta. No. Crazy poikii. Tässä piti oikein heitteitä käyttää. Mis mä sen toisen tapaan? Täällä. Mites siellä on? Officer, label. Kaikilla on labelit tänään.
Okei. Okei. Hei, täältä tuli stamina shotti. Tää on hyvä. Tää ottaa bossia vastaan. Kun löytäis sen vasaran taas. Vasara. Kirves. Come on, boss. Joo, oli kyllä aika vaikea spotata sitä tosta, kun ryömi tohon noin, ja se siis, ja silloin kun mä kuolin, se istui tässä nurkassa, joo, tälle. Ai. Se oli ihan sysipimeä vai? Niin, ei siis kauheasti näkynyt. Niin, ja sit se on tommonen tumma haappi, musta huppu ja tumma takki. Kunnon pay to winskin. Erityisesti. Niistä asioista, mistä kuuluu tulla basso tulevassa. Noista tulee vaan älämölöä. Pilviä pelaajia. Kyllä siellä jossain on se yksinäinen Spark Sniperi odottamassa. Kattoo meitä sen skoopillaan 200 metrin päästä. Ja skanni. Ei näy ketään. Luuttiin nää raarat, niin saa lisäsekuntteja. Kanni, ei näy ketään. Tiedätkö, ennen tätä kohtaa kartasta ei ollut olemassa niinku koko välikäytävä. Se oli ainoastaan niinku, se oli ainoastaan tää portaikko, miten pääs maan alle täältä puolelta.
Okei. Tää oli valtava choke pointti ennen sen takia. Tos tavallaan vaan näkee, että toi avaa optioita, kun on tommosia vähän verkostomaisia käytäviä, millä pääsee kiertää paremmin. Missä toi lihamies on? Itse asiassa nyt pitäisi löytää se uutkin. Tossa se on heti. Oliko sulla käärmeitä vai? Tossa se näkyy kultaisena merkkinä vasemmalta. Ai joo. Oli siellä pari käärmet. Heitä dynamiitin tohon. Pum. Tästä tuli Batman. Oliko sulla jotain? Joo. Sääli. Jos olisi tuoreita hahmot, toi olisi tosi hyvä. Ei se mitään snaippereita oo. Ja vaikka olis, ne ei osuis meihin. Ei näyttänytkin tää. Ei vieläkään pakko uskoa. Kuoli ekalla. Aika kova äijä. Näyttää hyvältä. Mitä tää on? Neljäs voittoputkee? Joo. Mitä tulee hattutempun jälkeen? Joo. Mun ei ikin tarvi ajatella niin pitkään. Menee kohta liian hyvin. Kohta nää on max level nää äijät. Sitten ei voi pelaa niillä enää. Niin. Tossa tuli jo hyvinkin saalista. $900.